Raikoja kiertueen ensimmäiselle keikalle. Ensimmäinen biisi, joka me soitetaan, on nimeltään Juhannes Taikoja. Hyvän haaleaa, kylmempää kuin sormenpäät ihullaan. Päivät esimillä värit kirkkaina, valo heijastuu aurinkon polttamilta kasvoilta. 30 asteessa ajan määreet ovat sumeita. Kesän loppu tuntuu kaukaiselta, rankka sade kuvitteelliselta. Siitä, mitä on tulossa, ei käydä keskustelua siitä, mitä tapahtuu, kun aika alkaa loppua. Koko ajan nopeutuva sekottu kello digittää hiljaa, mut sitä ei saa mainita. Mietit hiljaa, ajatteletko, kuuletko tykityksen, nyppä kovaa taustalla. Yes.